keskustelun pohjaksi hiukan, kun tässä NLAPin matkailu on viime aikoina kehuttu kauheasti ja menneet lujaa ja on investointitarpeita ja on paljon asiakkaita ja niin poispäin. Meillähän kasvuluvut on ollut ihan huikeat muutamassa vuodessa. On puhuttu Lapin matkailuelinkeinon liikevaihdosta reilu 650 miljoonaa, nyt puhutaan miljardista, eli tämä 30% kasvu tuli hyvin nopealla aikajänteellä, joka on oikeastaan millään toimialalla ei ole tämmöisen kasvulukemaa Suomessa olemassa. Ja tällä matkalla alkaa olla erinomaisen suuri merkitys Lapissa, tosin edelleenkin aliarvostettu elinkeino monellakin tavalla, meillä on paljon sellaisia ongelmia, joita täällä pitäisi ratkaista. Otan muutaman tämmöisen vahvuuden esille. Lapin matkailu on kansainvälistä toimintaa, tämä on vientitoimintaa. Jos katsotaan, tämä on ainoa kalvi, joka tässä näyttelen. Katsotaan näitä numeroita tuolla Lapin ulkomaisten yöpymisen osuus on 44% Uusimaa 45%. Jos tuota vähän aukaistaan, niin tämä tarkoittaa sitä, että pääkaupunkiseudulla on paljon työmatkalaisia, ulkomaalaisia myöskin, joita meitä Lapissa on erittäin vähän. Niin tästä voi sanoa, että me ollaan näitä prosenttien valossa Suomen ykkösmaakunta ulkomaan matkailu, lomamatkailu mielessä. Ja tästä, vielä tästä prosentuaalisesti voi sanoa, että Lapin matkailun liikevaihdosta toki tulee vielä enemmän tänne kuin tuo 44% osuus. Esimerkiksi meidän yrityksessä, jossa monenlaista toimintaa, niin meidän ulkomaankaupan osuus on 90% meidän sisääntulevasta tulosta. Ja tästä myöskin voisi muutaman asian keskustelun pohjaksi heittää tästä kuvasta. Katsotaan, että muiden maakuntien ulkomaisten matkailijoiden osuutta.